Assalamu alaikum, rauhaa olkoon teille. Rakkaat vanhemmat, lastenne kasvaessa Suomessa, maassa, jossa monet asiat eroavat islamilaisista arvoista, teidän tehtävänne on opettaa heille oikein ja väärin. Jos emme kerro lapsillemme, he oppivat muilta, koulusta, kavereilta, internetistä. Ja mitä he siellä oppivat? Asioita, jotka vievät heitä pois Allahista. Selittäkää lapsille esimerkiksi Halloween ei ole muslimin juhla. Kertokaa, että sen juuret ovat pakanallisissa uskomuksessa. Ja näyttäkää, että Islam tarjoaa aidon ilon ilman muiden tapojen matkimista.